Järjettömän isot tervehdykset, rakkaat katsojat ja ystävät. Täällä tuulee, täällä on kylmä, mutta kyllä, aivan oikein. Eli hattutemppu on tulossa hyvinkin vahvasti tuonne meidän RVD-projektiin. Eli tervetuloa Valleus Films-kanavalle seuraamaan liveä, jos kiinnostaa. Huomenna sunnuntaina kello 18.00 alkaa live. Ja näette liven aikana jossain vaiheessa näette ensimmäisen pienen teaserin, että mikä tämä mahdollinen hattutemppu on. Ja se hattutemppu vaikuttaa hyvin vahvasti tähän nopeutumiseen, tämän projektin loppusuhdanteiden nopeutumiseen. Eli jotain teknistä, mutta sen kannattaa pysyä kanavalla. Jotenka kukaan ei muuten ole tehnyt vastaavanlaista. Kukaan ei ole tehnyt vastaavanlaista juttua, eli tehdään semmoinen pieni näin. Katsotaan. Tervetuloa. Hei hei.